Ja kisan jälkeen tästä autosta, sikäli mikäli kaikki on kunnossa, niin otetaan moottori irti suoraan sunnuntaina äitienpäivänä. Ja sitten meidän fanatikijäsen Dani lähtee maanantai-aamuna aamulaivalla ajeleen pakettiautolla suoraan Espanjaan. No niin, terveisiä vaan sinne kameran toiselle puolelle. On lähdetty Hattulasta tänään, kuulkaa painaa silleen. Herätys oli vaikka 4.25 ja siitä asti sitten tultu ja nyt ollaan kohta Varsovan kupeessa ja tänään olisi tarkoitus sitten matkan tuonne Berliiniin. Isosisko asuu siinä, niin mennä siihen yöksi ja matka on mennyt kyllä hyvin ja kyllähän Mersu kuskaan, se on hyvä ajaa ja tuossa vaan Puolan rajalla, kun oli tosiaan Rintasella yö ja siinä sanoi sille, että kun tuli puheeksi, vaan onko niinku, niitä ikinä pysäytetty, niin ei oo. Ja nekin on kuitenkin Neemekkiä kertonut jo joku aikaa, niin sanoi, että nyt siihen tuli muutos meinaa, että kun silmämunat pelkästään ajaa tämmöistä pakettiautoa, niin voin kertoa, että pysäytetään. Ja kyllä, tehtaan takulla niin pysäytettiin. Ja pieni jännä. En piti sanoa mikä, mutta noin oli ilmassa siinä. Hyvin selvittiin, näytettiin mitä autossa on ja näytettiin tarvittavat dokumentaatiot ja matka jatkuu, eihän se sen kummosempaa. Hämmöstä tällä kertaa. Se menee vähän toi Puolan päässä oleva ylitys sitten, Saksan päässä oleva ylitys pikkasen paremmin. Jees, ton verran olisi kisapaikalle matkaa ja ollaan nyt saavuttiin hetki sitten Espanjaa, monikossa puhua tässä. Mulla on toi eilinantava pikku maskotti ollut mukana, mutta Espanjassa ollaan ja pari 18 tuntista ajopäivää nahan alla ja Mikan kanssa tuossa just soiteltiin, niin että nähdään kisapaikalla ja etetään bussi siihen ja käydään hakemaan vähän sitten elintarvikkeita paikallista anniskeluliikkeestä, niin ruokakaupassa. Ja lopputiimi lentää sitä huomenna pelipaikalle, niin haetaan ne sitten vielä kyytiin sieltä, mutta niin kaikki on mennyt ihan hyvin ja nyt ei muuta kuin sitten ruvetaan keskittyä kisoihin, kun saadaan noin revelit paikalle. No niin, nyt on aika ottaa tämmönen pikku reissupäivitys tästä näin, kun on vähän tilanne päällä tässä näin. Tosiaan ollaan jossain, tähän mä sanon, 51 kilometriä tosta ratapaikalta ja tultiin helkkarimmasta mäkeä alas. Mä ajattelin, nyt kyllä jysähti jotenkin vähän oudosti tuohon noin, niin kyllä. Tire say kaput. Hyvin se kestikin, mutta tuossa en tiedä näkyykö videolla, mutta tuossa on tommonen matkamuisto siinä. Mikalle soitin tossa ja se on tuossa. Sanoinko, että se on 250 kilometriä ja näin, niin me ollaan varmaan aika samahan aikaan nyt kun mulla tuli tää Force Majori tähän matkalle, niin aika lailla ratapaikalla, niin ei tässä mitään vahinkoa käynyt. Saapahan ylimääräisen lepohetken tässä. Ja sitten jos katsoo, niin on aika silleen makia keli ja mikäs tässä Espanjassa ollessa. Tämmöstä tällä kertaa. Yes. Oli vähän hässäkkää tosiaan tossa, niin kuin taisin kertoakin, ja tuli toi rengas rikko tohon noin ja oli niin sanotusti oma kärettä vatasen jalat ja koitettiin pysyä kaitetteen sisäpuolella. Niin nyt tuli sitten apu paikalle ja tässä on vaan pieni kielimuuri, koska kaverihan ei puhu sanallakaan englantia, eikä suomea, mikä nyt ei varmasti yllätä. Ja vaikka itse olen tämän värinen, niin ei oikein tuo Espanja taitu, niin vaikka mä oon kyllä mekanikon kanssa aika lailla saman värisiä ollaan tässä, mutta antoi luvan ottaa pikku kuvauksen. Tässä Google-kääntäjä on hyvä peli. Ei tarvii varmasti. Pojat saapu. Morjesta! Anteeksi kauheesti. Ei, nyt. Tää oli aika iso laitos. No joo, ja tuo vielä sekas.
saavuttiin kohteeseen. Kiva kun tulit hakemaan. Täällä on vähän hässäkkiä. Joo, enemmän kuin mielelläni. Tässä opittiin paljon kuule uutta. Tää oli vaan ärsyttävää, kun täällä maksaa joka paikka kuin ihan sama mihin me. Ai jaa. Mitä tykkäät Espanjan liikennekulttuurista? Mä oon ihan kuin omiani täällä. No niinpä. Suomessa ajaminen on nössiä ja hommaa. Tää on niinku miesten juttu. Tää on nimenomaan siis. Joo. Ei meillä mitään kerrottavaa. Matka meni hyvin. Vähän väsytti kun lähdettiin 3 aamulla liikenteen. Niin, mennään syömään ja radalla. Eikö se nyt viilene siellä? Eikö viilene? Ei viilene. Ei tuu yhtään kylmää. Vähän vaan ovet ottanut. Mulla on 1 pykälä vielä lisää täällä, mä laitan viilempää. Hyvä. Täällähän on kesä. Tää lämpö vai? Oma fiilis. Ehkä se tästä. Vaihdetaan turboöljypalluun laippa täällä. Se pikkasen viime kisossa tuolla Italiassa vuosi, niin se ei ollut oikein suora se laippa. Tässä on vanha laippa. Sitten näkee, että se ei ole ihan suora ollut. Mut se kyllä kävi ilmi, että se on tossa putkessakin 1 pikku reikä. Niin korjaillaan nyt, ettei kärrytä sitten täällä enää. Nehän jaa täällä, se pitää aina jonkun maksaa ja sitten on yleensä mobiilipeillä siinä. Nyt on syöty ja juotu. Hyvin kiitos Tuomakselle, Tuomas teki ruuat. Mä sain ihan kuule tuolta luvan kuvata jopa itteenikin tänne näin, niin mä ajattelin nyt kokeilla tätäkin sitten. Tykkään kyllä kamerasta, mutta mä en tiedä tuleeko tässä mitään niinku käyttistä. Kokeilla. Täällä on joku sessio meillä menossa. You know, I have been mechanic for Janne Ahonen. Oh really? Yeah. I know Janne Ahonen. Yeah, when he was driving Toffler, I was his clutch guy. Oh really? He was a rally driver? No, track racing. Drag racing. Oh really? I didn't know that. But you know what? Adam Małysz, when he finished his ski jumping career, he was a Dakar driver. A rally driver, he made 2 or 3 Dakars. Mitä sä värkkäät? Yritetään säätää tätä. Mä en tiedä näkyy tuossa kamerassa kuinka hyvin, mutta vääntää vinoa tätä meidän laturia ja toi remmi. Mikä sen on syynä? Sitä me yritetään selvittää tässä, että saisiko se jotenkin. Me ollaan eri kokoisia rippaa nyt kokeiltu tuossa välissä. Jos joku olisi sopiva kokoinen. Matias, ensi kerralla ne ei oo sit prikkoja, ne on spacereita. Tehdään tää homma niin näyttää siltä paremmalta tuolla. Juu. No spacereita. Onko meillä aikaisemmin ollut tämmöstä ongelmaa sitten? No kyllä mä oon itse koko viime kaudella vähän kattonut, että se ei ihan suorassa siinä mene, mutta ei meillä ollut semmoista ongelmaa, että se remmi olisi lähtenyt irti. Ja nyt on Italiassa meillä lähti top 8, lähti remmi irti sieltä, niin en tiedä onko se tästä riippuvainen asia, mutta kunhan nyt tutkitaan ja yritetään säätää, jos saisi ihan suoraksi. Vällärin vaihto menossa. Vällärin vaihto. Kokeillaan vähän eri välitystä kuin oli viimeksi. Millä vällärillä mentiin viime vuonna? En kerro. Okei. Salaisuus. Nyt kokeillaan uutta. Päästään huomenna... Mä vaihan sitä välläriä 0,1. Elikkä aika vähän. Mutta mä veikkaan, että se on parempi. Huomenna sitten tunnin reenit joskus 5 jäljestä, niin päästään testaamaan näitä. Joo. Eli meillä on idea muutenkin huomenna nyt, kun toi Mika korjasi ton moottori. Sai säädettyä noin välykset sinne. Testataan huomenna, että toimiiko se ja kestääkö se. Ja jos treenien jälkeen mitataan vähän venttiilivälyksiä, jos siellä näyttää, että ne on taas kun menee pienemmät välykset, niin sitten me vaihdetaan tuo varamoottori huomenna sinne. Eli tavallaan ihan hyvä, että on tuo ylimääräinen treeni, niin päästään testaamaan. Siis kaikki pitäisi olla kunnossa, mutta ei tiedä.
varman päälle täytyy olla. Jos näyttää siltä, sitten vaihdetaan. Joo, tää välitys on nyt niin 2728. Nyt mä kerroin sen välityksen. No niin, elikkä tästä Ventarissä on hyvä puoli, että se on niinku tää välitys. Niin tän saa kaksi eri välitystä tästä samasta ratasparista. Eli se on 397 tai 427. Kaksi eri välitystä. Ratturi kääntää toisinpäin, niin eri välitys. Samat rattat. Toisinpäin taas eri välitys. Tää on kätevää. Täällä on meidän täyttö. Tuon perän kyljessä ja tuolla päällä on täyttöroput. Ollaan tehty sieltä suoraan letku tänne. Saadaan sydänpurkista. Peräyhdys. Laittaa suoraan tänne. Rikosta tänne on kaikki vähän eri. Huomenta Tomi. Huomenta. Päivä on ruvennut Espanjassa valkenee. Joo, täällä on vähän saatanan kylmä. Saat teepoita silti päällä. Saat, omasta tietenkin. Perus Suomi-turistin sukkasandaalit ja... Mä pääsin käynnistää autoa ekaa kertaa, oliko näin? Ei. Siitä vaan. No, aika makia. Juu. Tai sitten... Huomenta Matias sullekin. Huomenta. Hyvinkö nukutti? Joo, toki. Sä sait sen laipan korjattua, tai mikä se oli se... Sano sä nyt tietävämpänä. Turvaöljypalulla. Yeah. Vaikuttaa toimimaan. Ja laturi on suora. Nyt oikea suunta. Ehkä. Katsotaan tietääkö Heinonen jotain, mitä me ei tiedä. Ei porilaisia kannata seurata. Huomenta Juha. Tai päivä. Mitä? Mitä? Mitä sä sanoit? Mitä päivää? Mikä meininki? Päivää. Ei, ihan hyvä. Nyt sain nukuttua hyvin. Eilen oli vähän väsyvämpi päivä. Mitäs tänään päivän agendalla? Tarviiko hirveästi sykkiä tänään? Ei tarvi tänäänkään sykkiä. Tänään ei ole ihan niin aurinkoinen päivä kuin eilen, mutta te kävitte vähän kuvauksissa auton kanssa. Kyllä. Ja mä kävin jo. Oikea paikka vihdoin. Niin. Rekisteröintiä ja kuljettaa kokousta ja sitten meillä on tunnin treeni tänään. Päästään testaamaan, mitä toi moottori tekee. Toimiiks kaikki? Uskoisin, että toimii. Mutta sen takia meillä on tuo varamoottori tossa, että jos näyttää siltä, niin sitten vaihdetaan sillalla. Mutta ainakin näyttää hyvältä. Mitäs siellä nyt tapahtuu? Onko tää perustsekkausta nyt vai? Tää on perustsekkausta. Espanjan jälkeen, tai siellä kuitenkin oli vähän osumaa ja muuta, niin ei kun Italiassa, niin katsottiin noita pyöränkulmia ja säädetään ne kuntoon, niin ei sitten tule niistä mitään yllätyksiä. Kiva mennä ajaa, kun tietää, että kaikki on varmasti kunnossa, eikä ei oleteta, että ne on kunnossa, koska siellä aina voi tulla jotain ihmeellisyyksiä tai tuli se osuma Laurin kanssa. Se oli aika nopea se tsekki, mikä tehtiin silloin Italiassa. Onko säädöt kohdillaan? Säädöt on kohdillaan. Yllättävän hyvinkin kohdillaan. Paitsi se ykkönen. Vähän kasteria säädettiin täältä eestä, se oli varmaan isoin muutos. Onko eri kasteri kuin viime vuonna tää? On joo. Nyt se on vähän rauhallisempi. Ja mut siis joku muuttunut siinä Laurikollarissa. Hyvin sen näki tuossa muutenkin, täällä on aika ylhäällä käynyt se rengas. Ei paljon olisi vaatinut, että se tulee jenkkityyliin konepelille. Mutta onneksi ei tule. Semmoista sattuu. Kaikki hyvin. Mä ajattelin ilmoittautua tämmöiseen kilpailuun. Ja sinne sitten lähtee lippuja hakemaan. Niin. Katsotaan, jos päästään mukaan. 32 valitaan. Tää on viikko ennen Ahveniston Masters. Niin vois käydä siellä surittamassa. Aika vähän osallistutaan tänä vuonna varmaan mikä ylimääräisiin kilpailuun ihan budjettisyistä, mutta
Tää nyt voisi olla semmonen. Tää voi olla aika kova taso, koska ne yrittää nyt saada täältä Masters-kuskeja paljon sinne. Ja nyt kun kaikki Masters-kuskit on kuitenkin Suomessa aika liki siihen aikaan, niin aika moni saattaa suostua. Ja toi Drift SM on samaan aikaan kuin tää on Hyvinkäällä, mikä on huono homma. Varsinkin Hyvinkään kisalle, mutta se, että jos siellä on enimmäkseen Masters-kuskeja, niin se sit silleen vaikuta hirveästi. Toki yleisö vie. En tiedä. Ei ole mun homma ajatella kaikkia tämmösiä. Ajattelin ilmoittautua. Mennään ajaan sinne. Aika siisti. Seinäjoen. No kun ideana on siis semmonen, että tästä kun nämä kisat on ajettu, niin bussi lähtee Irlantiin kokoonpanolla X. Joo, Mika lähtee oikeastaan yksistään viemään tätä Irlantia. Ei yksistään, kun tätä lähtee puolivarikkoon samalle laivalle ja suomalaisia muutenkin. Niin vie sen Irlantia ja lentää sitten sieltä kotiin. Me lähdetään sitten, kisa loppuu sunnuntai, me lähdetään maanantaina, sitten lennetään muut kotiin. Sä lähdet sitten Markon kanssa ajeleen pakettiautoa takaisin kotiin ottaen. Kyllä. Semmonen olisi plääni ja sitten Irlantiin lennetään ja sitten mä ajan Mikan kanssa Irlannista bussi kotiin. Ollaan juhannusaattona just aamupäivällä Suomessa. Kerkee just juhannuksen viet. Just juhannussaunaan kerkeet siinä. Ei, just taitaa kerätä. Aamulla oli joskus 9 aika varmaan laiva satamassa. Puoleen päivään on kotona. Semmonen plääni, mutta ajetaan tää kisa ensin. Nähdään podiumilla. This is the start area. This is where we start. Kolmas klippi on myöhemmin nyt. Onko? Se on Kolmosklippi. eli ulkoklippi. Eka on touch and go, sisäklippi. Kolmonen on vähän myöhemmin. Se on joku 3 metriä, 4 metriä myöhemmin. Ai jaa. Tässä pitää olla keula tässä ja perä tuolla vaan. Nyt ei ole enää betoniseinää tuolla mutkassa. Ei ole tavallaan mitään tarvii varoa enää. Tai varoa. On se silti kova, jos ne menee pitkäksi, niin. Mutta ei käy enää Deanin kaltaisia juttuja ehkä niin helposti. Tääkin on aika kallistettu. Tätä ei huomaa videolta kyllä yhtään, että tää on kallistettu. Tässä on aika paljon. Mä en edes muistanut, että tää on näin kallista. Joo. Nyt täällä tapahtuu jotain, mitä ei voi järjellä selittää. Vain Tuomaksen päässä. Joskus mä vielä teen sen, mä sanon, että käys kokeilee niitä. Jos se on niin helppo, niin käys kokeilee niitä. No voi ja, mutta en täällä. Mä mietin kulmaa vaan. Eikö saa, täytyy kysyä, katsoa mikä se on. Oliko se, että tää on, niinku, tää on varmaan miinus heti? Joo, kaikki kanttarit on miinuksia. Mutta Taavitti sanoi, että jos tässä pikkusen on kanttarilla, niin se helpottaa ajamista. Sama tapahtuu tuolla. Helpottaa ajamista, mutta siinä ei saa mennä. Niin. Silti voi ajaa 99 pistettä. Näin se sanoi itse. Okei. Mennään mentoryyn vai? Joo. Mennään vauhilla. Älä on kylmä. Mitkä mietteet? Ei ole kovin hyvät vielä. Tämä moottori toimii, ei siitä ollut kiinni. En tiedä, ei oikein osunut, tuntui hankalalta ja sitten kun ei näihin noita klippejä yhtään, kun ne hävis. Muutamat veti siellä, niin ne klipit hävis kokonaan, niin piti ajaa ihan summan mutikassa. Oikein saanut kunnon linjaa.
Pääsin vähän fiilikseen, mutta ei jäänyt hyvä biisi. Hieno. Huomenhan me onneksi vasta lajitellaan. Niin. Joo, ja huomenna on treeniä lisää. Tää oli vaan tämmönen ekstra homma, ettei sen puoleen. Treeneissä viilis kohilleen ja sitten. Täytyy tänään vähän koittaa tutkia vielä, mitä voitais tehdä asialla. Saadais vähän parempi fiilis tuohon ajamiseen. Mutta tää on mustalla näkyvää huonosti. Aha, no niin. Kauhein narina käysi. Tuli niin kuin tossa oli isommat tiput. Tosta ihan. Ei se vaan nyt ois vaan se Stefan tuolla. Näette tossa. Mä en Tuu tälle puolelle. kirvelee sinimiä. Tossa vaan tulee niinku tuolla. Atu. Mikä homman nimi? Siellä on joku pieni öljyvuoto. Tutkii mistä se on. Ja sitten meillä on toinen moottorikannake on pikkusen halki. Se täytyisi jumpata sieltä pois ja hitsata uudestaan. Ja. Mutta eikä nyt varmaan odoteta toi vähän jäähtyä, jos me tarkastetaan ne venttiilivälykset. Koska sit jos me odotetaan vaihtaa kokonaan koneen, niin turhaan mä alan tuolta kaivaa sitä kannaketta erikseen. Eli se mahdollisuus on vielä olemassa. Annetaan sen jäähtyä ja katsotaan, onko ne välykset nyt pysynyt vai ne taas mennyt umpeen. Palaamme siihen sitten myöhemmin. Sä poltit vähän kuulemma täällä itteeskin. Vähän ei varmaan näy missään. Tomi varmaan poltti pahemmin kyllä, mutta sillä oli varmaan kuin jälkikin. Oliko teillä tuossa tunnin reeneissä jotain hässäkkää tällä varikolla? Joo, meillä vähän laturijumppaa tehtiin. Me jupattiin sitä eilenkin. Niin oli. Tää oli se, mikä laitettiin eilen, mutta se sitten ekan vedon jälkeen enää ladannut ja otettiin sinne toinen paikalle, niin sekään ei enää ladannut. Mikäs siellä nyt sitten? Ja nää oli nää oli huollossa, että pitäisi olla toimivia, mutta ei toimi. Ja nyt laitettiin sitten sinne takaisin se, mikä meillä oli siellä alun perinkin eilen, ennen kuin vaihdettiin toi toinen. Onko meillä vieläkin noita latureita sitten olemassa? Siellä vielä yksi. Meillä on aika monta laturia. Niitä on mennyt joskus hajallaan. Nää niinku ei nyt toiminut ollenkaan, ettei niinku olisi keretty käyttää niitä kuumiksi. Noiko niiden huollon jälkeen nyt oli ensimmäisen kerran tuo niin sanotusti tosi toimissa ja ei vaan toiminut? Joo. Ja se toinen toiminut ollenkaan, kun laitettiin tuossa kiinni ja laittoi käymään, niin ladannut ollenkaan. Mutta noin kaksi ei toiminut. En osaa sanoa. Sä laitat niihin uuden lapun ja niissä nyt ei lue, että ok. Ja mä kirjoitin ihan suoraan kylkeen, että paskaa. Tällänkö tää homma toimii siis täällä? Kaikkihan ei sitä tiedä, että käytännössä sit kun meillä on X määrä vanteita mukana ja sit kun noi rengaspinta jää niin siinä on nyt uutta ja sit siinä on käytettyä ja tää Espanjan ratahan on tunnettu siitä, että niin kumista jää hirveästi pintaa, niin tälläkö tää nyt homma toimii sitten? Että... Joo, vanhaa sorrella. Tuttuimia. Täällä on tullut moni muukin kyllä vaihtaa uutta pyörää alla. Iltavuoron. Täällä rupeaa aurinko laskee Espanjan Madridissa. Ja en osaa tuota radan nimeä lausua, joku Jälämälälä Racing, se on kai reissi. Romaan pittuu sen kuuleta, vaihdellaan osia jotain. Joudutaanko me tekee vielä moottorijuppa tossa ja niin näette niin pakuhan naapuripilttulla käytössä. Mutta mennään katsomaan mitä täällä on. Vitosen puolella on vähän kovaakin. Selvinnyt mitään. Ei. Pojalla on tyyli sanotti vaihdelaatikon niin. Meinaatko, että irrotti huvikseen? Sieltä se vähän vaikuttaa. Pitää kokeilla niitä uusia laakereita. Vois vaihtaa uuden peräsilmälaakerin sitten. Ei vaan se
hyvin vähän jostain vuotaa vähän öljyä, niin katsotaan onko se takas Stefa tuolla. Eikö se homman nimi ole täällä vähän semmonen, että jos se tippasee kerrankin, niin se on saman tien kaput? Joo, toki paljon tippasee, mutta jos se näyttää sitten suoraan, että se valuu, niin voi sanoa, että ajot on siinä. Täällä on kato öljyä vaikka hurumykkä. Mä en usko, että tämä mikään uusi. Bensakone. Mitä Samuli, miten menee? Ok. Monisanainen. Niin, Eli pitää kysyä enemmän. joo. Nyt me tutkitaan ja sitten myöhemmin me hutkitaan. Niin. Ei me hutki koskaan. Sen takia tutkitaan, ettei tarvitse hutkia. Ei kerää raikkariin, kun ei se jaksa mennä raikkariin tossa. Häh? Eikö ole jännä, kun sulla on pedaali 100 pinnaa auki ja kaasuläppää vaan 50? Oho, Tai 43? miksi sillä? En tiedä. Onko se rajoittanut sitä? Eikö ole jännä ollut? Eikö ole erikoinen juttu? Kiva. En mä näistä mitään tiedä, mutta kahtelen vaan näitä lokeja. Joo, jos mä saisin päättää, niin jättäis 3 ja 3.1 tai 3.2 välitys. Niin, että tiputus olisi se väli on 3 ja 2 välissä isompi Niin on. ero. Niin, ja sit sulla on enemmän marginaalia siinä 3. leikki. Ja sit kiihytyksessä sulla jää 1 vaihe vähemmän, sä pääset helpommin chaseissa kiinni. Se vähän siinä ja siinä, koska se... Onko se kokeillut? Se taas, jos on pitempi välitys, niin se voi olla veemäisempi lähteä kiihdyttämään. Ei oo. Mikä miehellä homman nimi? Putsaaminen. Vanhat nöölit pois täältä ja vedetään uusilla kasaan. Rupeaa pysyy öljykoneessa. Eli tiputuksen syy löytyy. Ei nyt saataa varmaan, mutta tehdään nyt. Suljetaan pois näitä paikkoja. Mikä sulla on siinä kädessä? Kampiakseni takastefa ja sen telin. Noniin. Tää tulee sinne tulteella kiittämään noin. Selvisi tällainen tietämättömällekin. Joo. Oppia ikä kaikki. Huomenta. Huomenna. Laittelupäivä. Niin on. Te saitte eilen sen moottorin korvan hitsattua ja... Joo. Oliko venttiileissä mitään? Ei ollut. Noniin. Mitä? Eikö tää noniin? Ai noni. Noniin. Mä oon sanonut, että oli. Juu! Ei ollut, oli pysynyt välykset. Ja setä Samuli kävi vähän asentamassa paukkua lisää. Ja... Joo, siltä se mut herättikin tossa. Yritin käynnistää autoa, mä en käynnisty. Teillä on vähän erilainen herätyskello täällä etelässä. Joo. Pyörän kulma kunto ja vetoja. Joo. Yllätetään Juha, kattokin. Huomenta, huomenta! No mitä sä raakoilit sen? Huomenta. Mikä meininki? Ihan hyvä. Auto pitäisi toimia tässä. Setä Samuli... Ei sillä, että siinä mitään vikaa hirveästi ollut eilen. Mutta nyt on taas parempi ja Samuli sääti vähän paukkua tuossa aamulla. Mä en kerinyt siihen lähtöä, mä olisin halunnut. Keren. You had one job. Joo. Mokasin. Ei se. Joo. Täällä vähän rätisi aamulla sen johdosta. Katsotaan kuinka se vaikuttaa. Siinä on aika pitkä roikotus tuossa ekan kurvin jälkeen tavallaan. Niin se auttaa vähän siihen, että se jaksaa siitä syttyä hyvin. Joo, nyt pitää ottaa täältä kiinni ja alkaa niinku ajamaan. Nyt se on vähän siitä kiinni. Tää rata on vähän semmonen, että tässä ei voi yhtään himmaa. Suohan ei vauhti päätä huimaa, et sinne vaan. Ei sen puolesta, mutta se vaatii aina muutaman vedon, että pääsee siihen
Mä katselin, että teillä on sillain niinku useasti, ei voi sanoa paljon, mutta useasti reeniaikaa täällä, niin eiköhän ne löydy sieltä ne... Joo, tänään on 1,5 tuntia. Eilen oli aika liki tunti. Kato, nyt tuli penkka. Joo, kyllä sinne pääsee ajaa. Oliko tänään niinku 1 vai 2 reenisessio? 2 reenisessio. Mennään sinne. Vähän pitoa lisää ja mennään koittaa kysyä. Yes. Ollaan saatu herrakin pelipaikoille. Kerrankin, en juurikaan käy näissä. Sun ei pitänyt tänne tulla. Ei pitänyt, mutta asioita tapahtuu. Nopeat liikkeet on näyttävä. On. Miten sun sä eilen illalla saavuit, eiks niin? Eilen illalla saavuin ja hotellissa ja tänä aamuna taksilla tänne. Hotelli on tossa vaan 7 kilsaa, 8 kilsan päässä. Sopivan ajomatkan päässä. Se on täällä taksi vähän yli 10. Ei oo niinku mikään kulu. Sä sulla oli vähän jotain luussan tynkääkin meidän olla. On ja vielä on. Jos se täällä lähtisi lämpimässä. Kerrokko Juha vähän eka se reeni tältä päivää takana jo. Auto toimii ainakin ihan hemmetisti paremmin kuin eilen. Annettiin säätää illalla. Ihan hyvin meni. Saa ihan hyviä vetoja, nyt näkyy klippejä, niin oli kivempi ajaa. Me lähdetään hakemaan Markon kanssa sulle nyt vähän purkinaa rinnan alle. Oi. Palaamme. Kaikille muillekin. Kaikille muille. Tästä. Mitäs nyt Marko tapahtuu? Tossa vietiin äsken vähän suklaata Chriselle ja mitäs nyt? Nyt täytyy ruokkia tiimiä. Paukkuko se paremmin? Wow. Joo, sen puolesta oli hyvä. Autto. Ja välläri oli oikein. Välläri oli parempi, juu. Se riittää siihen ekaan mutkaan vähän paremmin. Thank you. Napattaa muutaman kerran vasara. Reenit on reenattu. Nyt oli hyvä fiilis. 4 vetoja ja kaikki meni ihan hyvin. Nyt kun saa pidettyä saman tatsin tuohon laitteluun, tulee ihan hyvin. Olen ihan tyytyväinen. Mä katson aika mielenkiintoisen homman tossa, niin 3 minuuttia ja 34 sekuntia meni siihen, että rattia korjattiin vähän ja aurauskulmat katsottiin ja renkaat vaihdettiin. Joo.
Oli aika semmonen niinku formulamainen. Formula-meininki. Ihmettelin, miten siihen sai torattua niin kauan. Ai tallipäällikkö, kato. Niin, se oli kyllä nopea. Kaikki ok. Kaikki toimii. Ei tehdä mitään. Renkaat vaihdettiin eikä ei katsota mitään kulmia. Mennään sillä. Aika kiva. Seuraavaksi laittelusi. Joo. Huomenna sit muutellaan vähän sit takapäälle. Nyt ei tehdä mitään. Viime reeneissä oli hassu, kun tuntuu, että on rengas lähti kokonaan vanteelta, mutta siitä tulee ihan hullunta kumia tuolta radalta. Se on nyt tämmönen köntti tuolla renkaissa. Se tuntuu vaikka jo hiljaa ilman. Ihan kuin sun. Semmonen Ace Ventura. Niin. Ei ollut. Olisi muuta sitä kumia. Se lähti sitten kun ei tarpeeksi kovaa. Kuuluu vaan plop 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 plop. Finland, Toyota GR86 2JZ, slams that car into gear, laser focused as he stares down the circuit, long running, as he hammer through the gears, into fourth gear, flicks that car to angle, onto the throttle goes Juha Rinnan as he now lights off the tyres down, into outside zone 4, the back of the car pops up on the handbrake, pops up once again as he stands on the accelerator, Juha Rinnan getting it worked out, perfect line, right to the edge of the circuit as Juha Rinnan, can he work his way down the inside? He certainly can. Rinnan up and into 9 and across the line. Wow, that was beautiful from Juha Rinnan. Super. No. Kiiveri 18 Joo, eka laittelu ajettu ja oli ihan hyvä. Ihan normi treeniveto. Pari pikkujuttua oli, missä meinas karata vähän sen, mies tuli miinosta, mutta ihan vähän vajaa 90. Ihan hyvä eka veto, hyvä fiilis. Koitetaan toiseen saada ne virheet pois. Saisi yli 90. Auto toimii. 2JZ, 1,003 horsepower. The double fist bump on the steering wheel. It's the iconic move from Rinnan. What can he do in this GR86? Currently still in 13th, just outside of the 90s. As Rinnan now gets that car loose, big flick to angle. Rinnan, look at that. What a beautiful line from Juha Rinnan down into outside zone 3, up to the curb, stays in it. Rinnan right on the edge of the white line. This is what I'm talking about, those fluid runs, hardly any corrections on the front wheels as Rinnan now flicks across the circuit. On the handbrake, back on the throttle, Rinnan, final outside zone, across the line. Great last section there. Yeah, starts to be input into the system. It's going to be a 94.5 for Juha Rinnan, third place in qualifying at the moment. He moves the end second Olsen down, and wow, what an upset. Tässä oli pieni extra layeri tässä meidän majossa. Kato! Ei se haittaa! Pitäisikö sitä löysätä useammin ratti? Jännä, että pysyykö se kiinni, mutta kyllä se pysyy. Ota, ei kun käsin väännetään. Joo, mutta kun Matias veti ykkösellä kiinni. Mahtavaa! Ei ollut niin siisti, mutta oli enemmän nyrkkaa. Kyllä, näki heti. Joo. Hyvä. Kolmanneksi. Joo. Hyvät meillä. Ylpeä! Vähän jää vajaaksi, että mä pöydän. 3,5 pistettä. Noniin. Tän kerran perään. Toi oli hyvä.
Joo. Ollaan aika valmiita mun mielestä tuomiseen. Kaikki toimii. Toki se muuttuu aika paljon, kun ruvetaan ottaa vähän pitoja. Sen mä tiedän, että tolla pidolla ei pärjää kisoissa ja täällä on varmaan aika moni ajaa aika liukkaalla vielä. Kyllä se auto toimii nyt muuten niin hienosti. Hyvin se menee. Hyvä siitä tulee. Tsekataan auto ja tsekataan rattia. Mennään huomisella. Ratti katsottiin jo. Tsekataan huomenna ratti. Se on jokin. Ai. Päivä on mennyt ihan hyvin, että ei ole oikeastaan ollut mitään ongelmaa. Yksi raidettaanko vaihdettiin, kun nicknackia jo treeneissä päälle. Niin siellä oli vähän väliä ja oli ilmeisesti pikkainen vääntynyt. Saitte sen kuntoon. Saatiin se kuntoon ja sitten ei oikeastaan ollut mitään kuin renkaita vaihtaa. No niin. Se oli aika mielenkiintoinen juttu tässä, kun jos mietitään semmosia kavereita, jotka ei riftingistä vielä ymmärrä mitään ja ainakin on ollut vähän oppipoikana tässä ja vieläkin on seurannut sun ammattitaitoa, niin tuppa näyttää toi ensin, kun sanoit, että näytetään auto, niin tää oli aika jännä homma. Ja. Tää mitä sä äsken näytit mulle tuolla, kun sanoit, että tankataan autokin. Tää voi olla, että tää on kyllä näytetty jossain videossa jo. No sit. Mut siis tämähän on joku TT Speedin Teron Okei. prototyyppi. Meillä on siis bensamittari tossa. No, nyt mä saan sammua. Se on täys nyt. Se on täys nyt. Noniin. Ne auto on tankattu. Kyllä. Se on aika olennainen osa tätä motoria. Joku oli sen tankannut ennen kuin mä kerkesin. Joo. Mika laittoi tää. Juu. Olisi kyllä hyvä. Helpottaa jo nyt verran. Kakkosessa meillä ei oo mutta meillä syttyy vihreä valo tuolla näytössä. Sitten se on täynnä. Niin kiipärissä, juu. Että sen kyllä tankkaa ja näkee sen kyllä niinku tästä, kun se on täynnä. Kyllä jossain vaiheessa. Ei tarvii ihan mututuntumalla tankata. No se. Sitten mä haluaisin kysyä semmoisen asian vielä, että tää on varmaan jollekin kuulijoille jo tullutkin selväksi, mutta on näitä avaimia, siinä on jonkinmoinen nippu kädessä. Niin rupeatte tekemään pulttitsekkiä, niin mitä kuuluu peruspulttitsekkiin tällainen, kun sanoit tuossa aikaisemmin, että auto on kunnossa ja muutenkin all good, niin mitä käytte läpi autosta? Kaikki voimansiirron pultit ja tukivarret kaikki läpi. That's about it. Löytyykö sieltä yleensä väljyyksiä tämmöisen päivän jälkeen? Auto on aika kovilla kumminkin. Ei oikeastaan. Jotain ihan pientä saattaa välillä löytyä. Ei siinä. Ei yleensä mitään kovin kummosta. Teettekö rattiin pulttitsekin? Rattiin? Tehdäänkö rattiin pulttitsekki? Se kiristettiin äsken. Joo. Joo niin, Juhalla lähti ratti irti tuolla. Se oli jollain milvaukealla kiristetty. Se oli jo. Lähti irti vai kokonaan vai? Mä huomasin, kun mä olin menossa renkaita lämmittää, tai vähän ennen sitä. Katoin vaan sitä vahingossa katoin sitä mutterille. Onko se vähän ylhäällä? Sen ei kierrätä hirveästi. Kokeilin sormilla. Oi vitsi, se on ihan irti. Työnsin vaan ratin tälleen näin ja sitten sormin niin paljon kuin sai. Joo. Silti se heilu se ratti vähän. Aika löysällä ratilla vedettiin 94,5 pistettä. Se tuli P4 hei. Piti vaan olla silleen ajattelematta, että kyllä se pysyy kiinni, koska jos en mä olisi huomannut sitä, niin se olisi voinut lähteä just sen verran irti, että se olisi vetänyt tyhjää. Jos on aika ikävä tilanne tuo pääsuoran päässä, niin onneksi pysyy. Joo. Hyvä se on, ja nyt se on kiinni. Sitten jos muuten olisi rauhallista tällä varikolla, niin meillä on onneksi kiva naapuri. Täältä kuuluu ääntä. Onko sun puukko? Puukko, ei. Puukko, nyt on pohjalaiset häät ihan lähellä niinku. Mulla on joku pihri perkele, mut joku on kohta niinku. Täällä on 3. päivää, vedetään Fryskolskin tiimissä.
Karaoke. Nyt se vetää ilman musiikkia. Aikaisemmin oli musiikin kanssa, mutta nyt vetää ilman musiikkia, laulaa tuo. Torstaina kello 2 jälkeen yölläkin vielä laulaa aika kovaa. Kiva. Ei tarvitse tehdä enää. Huomenta. Huomenta. Sä auto tänne line-upiin ja nyt odotellaan niinku harjoituksen päästökö? Joo. Siihen on vielä melkein 50 minuuttia. Niin nyt vaan odotellaan. Joo. Moi. Huomenta päivä. Huomenta päivä. Ajopuvusta päätellen ohjaajakokouksesta on selvitty. Joo. Ei tullut mitään ihmeellistä uutta. Kaikki ajat täytyy opetella ajaa tässä vaiheessa. Joo. Pito muuttuu ja ajotapa muuttuu sen myötä. Pitää päästä ajaa kunnolla tandemin. 45 minuuttia treeniaikaa, ettei jää hirveästi. Kyllä siitä. Oliko niitä 2 reeniä? Ei ole 1 4-5 ja sit mennään. Näin se on. Täytyy käydä vaihtaa ajokenkät vielä, näille ei varmaan se ajella. Ja sitten toi auto on nyt tuolla line-upissa. Matias vei sen sinne ja eilen ei saanut käyttää skuutteja. Tässä on semmonen 1,5 kilsa kävelymatka vielä tuonne line-upiin. Mut eikö se ole hyvä? Nice. Alkuläppä? Alkuläppä, joo. Varmaan pistää pikku hölkäksi niin herää. Huomenta Tomi. Huomenta. Otatko sitä aamusopa? No vähän erinäköinen soppa teillä tulossa. Huomenta Mika. Mitä Matias on tuolla line-upissa auton kanssa ja teillä tää homma tuntuu pörkittävän aika nätisti, niin mitä Tomi kuuluu tällä, että mitenkä mekaanikko valmistautuu reeneihin? No tässä katsellaan kaikki koneet ja vehkeet valmiiksi paikalleen, niin sitten loppujen muuta kuin vaihtaa renkaat vaan ja auto takaisin radolle. Katsoks sä valmiiksi jotenkin noita renkaiden paikkoja jo tässä näin ja välineet oikeille paikoille, kun kattelin, että siellä ruvetaan pulttipyssyä ja tunkki hakeen paikkaansa, että toi 45 minuuttia on aika sähäkkä loppuviimein. Oi juu, ja sitten kun on noita kerran ajettua renkaita, niin niillä yhden verran vetää, että tulee auto taas ja sitten taas lähtee. Koitetaan olla nopeita ja tehokkaita. Eli te ajatte niitä eilisiä laittelurenkaita nyt sitten tähän kärkeen pois? Joo, niin oli tarkoitus. Katsotaan kuinka ne kestää ton yhden verran vielä sessiin. Mietitkö te nostaa rengaspainata nyt kun nythän ruvetaan hakemaan? Sitä sitä maksimaalista pitoutta päästään liidissä karkuun. Ei kai sitä nostetaan, että kai sitä tarvii ruveta laskemaan. Ei, kun me ruvetaan laskemaan sitä painetta. Katsotaan kuinka tuolla Juhalla riittää kädet sen jälkeen. Ja riittäähän sille. Ja riittää, kunhan ratti pysyy kiinni. Ei. Kunhan Matias eikä sitä pulttipyssyllä kiristä, niin kaikki on hyvin. Nytkö pitää olla niinku momentissa? Joo. Are the oldest man here with the biggest experience. Yeah. Come on, snake turns. Clean up the front tires. There's not enough speed over there. It is, believe me, it is. I'm trying.
tilanne-update. On siinä moottorissa jotain häikkää. Alkaa vähän öljynpaine laskee ja kampikammiossa nousee paine tuossa pitkällä vedolla. Niin ei se oo ihan 100% se moottori, se on nyt selvä. Koitetaan vähän vaihtaa ton öljypumppuun jousta, että saadaan öljynpainetta vähän ylöspäin. Ettei ainakaan jäänyt siitä kiinni toi ajo. Mutta tässä vaiheessa ei kerätä enää moottoria vaihtamaan, niin haetaan sillä ja sitten päivän päätteeksi vaihdetaan toinen moottori sitten. Olis toi haaste, ettei kerätä? Tässä on ollut tunti aikaa. No joo, se on ehkä vähän tiukka. Joo, vähän tiukka. Toinen moottori ja tää lähtee sitten takas Suomeen. Se on kallista paukkufiksaa, mutta se on pakko viedä sinne ja saa Samuli katsoa sen rauhassa kuntoon. Koitetaan, että se kestää ja se ei tule sen takia mitään probleemia. Kokeillaan ainakin vähän parantaa sitä öljynpainetta, saadaan, tai ei hajoa sen paineeta. Tehdään mitä pystyy. Tilanteet elää. Tässä päätettiin tiimin kanssa, että jos ja kun tuosta Yvesistä päästään ensin ohitte, niin tämä kaveri menee tuonne autoon tuossa tauon aikana, joten silloin meitä ei näy kyllä paraatissa. Mutta yritetään vaihtaa moottori. Ensin täytyy kyllä tietysti voittaa toi veto, mutta kuulemma siellä on Yvesilläkin, siellä on ongelmia moottorin kanssa, että yksi pytty kuulemma puuttuu. Sitä on vähän liikkeelle tää. Kova rata moottorille kyllä, kun se on niin pitkä tunti. Tuppa jees. Team have got it working perfectly. Our start line marshal down there just take a look over. Juha Rittinen in that lead position. The higher qualifier opted to lead first. So he sits in the car, ready to rock and roll. The double fist pump to the steering wheel, the shake of the wheel. Oh, look at those eyes. Juha Rittinen focused as always. Leading first has not gone well so far. No. So we'll see. We'll see how it goes, yeah. It's my brand new car for 2026, a 2JZ powered. So a GR Yaris, absolutely destroys the tyres off the line. I think he might have broken drive shafts coming off the line there, Jacob. As now, Juha Rittinen fires away. No, looks like he's up and gone. And we got word it's a restart light. Oh, we're it's trying a to restart we're trying light. to shut down Juha. There he goes. I did hear. Oh, we have oil on the track, as I'm being told that not only is it a restart, we have oil on the racetrack as well. I wonder if Juha Rittinen. Now what side of the start line is that from? If our start line camera can pan up. Oh, this is in the chase line as well. I heard at the very beginning pop metal on metal sound. No. Käy vaihtaa nyt laitteet. Päästiin jatkoon. Hyvä, sillä hajosi moottori. Meillä oli vähän siinä, olisiko hajonnut moottori. Toista vetoa ei välttämättä olisi enää kestänyt, joten se oli ihan... Ehkä olisi kestänyt, ehkä ei. Kauhea öljykatku sen jälkeen ja pikavauloja tuli ties mitä tonne.
Se kesti just se mitä nyt piti, nyt vaihdetaan toi moottori. Meillä on vajaa 3 tuntia aikaa, 2,5 tuntia aikaa, että mikä vaihtaa vaatteet, kaikki koko tiimi rupeaa hommaan. Hei auto! Siellä vielä kisa käynnissä. Ei, just päätty. Mä tein sulle kaapion, kirjoitin valmiiksi. Tasan 2 tuntia. Niin, top 16 alkaa tasan 2 tunnin päästä. Samuli, loistava. Loistavaa duunia äijät. Sits in that chase position. Juha Rittinen opting to lead first as the wind picks up even more here, and reports coming in saying that we are going to get a bad storm in a few hours' time. So we'll see if that actually comes. The double fist bump to the steering wheel from Juha Rittinen. Jack Shanahan out of the side of the top 10, not happy about that. Would love to get a podium this weekend or just get a few more points in the bag. 4th place here in 2025. What can he do this year? He come off the line with the green light. Rittinen to lead out. Jack Shanahan for a spot in the Great 808s. Nice initiation from both these guys. Almost identical timing, but now Shanahan starts to apply the pressure to the Finnish driver. Rittinen goes one wheel over the white line but keeps in it, and that opens the door for Shanahan as he starts to creep up the side of the GR86. Good transition from Shanahan, gives Rittinen the room now to set that car up, jumps up onto the rear wheel and across the line. Yeah, solid from both. Very far end of the rack. We're back on the line, the door slams shut for Shanahan into gear as he gets the green light to leave. It'll be Rittinen to chase down Shanahan, and we know the Shanahan's car's been a rocket ship off the line. Can he gap Rittinen? He certainly can't, that's for sure. Rittenen's got Shanahan worked out as he waits for the transition. We'll throttle once again as Shanahan now opens it up. Rittinen falls down on the inside. Rittinen starts to lose some ground on Shanahan as Rittinen shortcuts the circuit. Shanahan up and gone. And there's that pace I was expecting out of Jack. In the chase, I felt like he had a lot more left on the table, and this more or less shows it. That car's got significantally more. Yeah, well, they're both smiling outside the car. I think Rittinen knows that it was all about pace, and it was outpaced. Side of left for Rittinen, right for Jack Shanahan, and it's unanimous. It's going to be Jack Shanahan getting the win. Ei se toiminut se moottori. Joku siellä on alhaalta tosi laiska ja sit puuttu varmaan ainakin 300 hevosvoimaa. Niin
Ikinä ei oo kaasullut noin pohjassa vielä täällä reeneissä kuin nyt oli ja se ei vaan... Ajot ois ajettu ja Joo, moottori saatiin tosiaan vaihdettua. Ihan uskomaton suoritus tiimiltä, oli 2,5 tuntia. No minä olin siellä kanssa. Kaikki siellä oli auton alla ja auton päällä. 2,5 tuntia saatiin kaikki toimia. Auto, kuten kuuluu, niin auto käy taustalla ihan hemmetin hyvin. Ei siinä ollut itse moottorissa mitään vikaa. Mutta jackia vastaan, sanotaanko, että meillä puuttui semmonen 200-300 hevosvoimaa ja alaherävyys ihan täysin autosta. Mä en pysynyt perässä kiihdytyksessä mukana. Mä en mennyt saada sitä syttymään, se ei mennyt jaksaa mennä suoristua siinä ekassa mutkassa, koska se ei jaksanut mennä. Ja ei sen takia, että moottorissa olisi jotain vikaa, vaan nyt kävi semmonen inhimillinen erehdys, mikä kiireessä joskus sattuu. Ja kun tossa oli kaikki kamat lattialla, vaihdettiin sitä moottoria, niin totta kai yritettiin suojata silleen, että mihinkään emme hiakkaa tai mitään muuta pölyä. Oli kuuleri myös irti muun muassa. Ja me jouduttiin tekemään tämmönen pieni ratkaisu. Siinä on uusi sauma kuulerissa, koska no, ei mitään nimiä mainita, mutta siis kävi semmonen edellytys, että joku unohti paperitollon tonne kuuleriin. Semmosta sattuu, on kuullut, että muillekin on käynyt. Tää on eka kerta kun meille käy. Enkä nyt soimaan poikia siitä, että mä voin melkein luvata, että ei käy ensi kerralla. Et oppirahat on maksettava. Mut se oli se syy, minkä takia vähän uupu moottorista, tai aika paljon uupu moottorista tuossa jackia vastaan, enkä pysynyt ihan täysin perässä, enkä pystynyt ajaa sillä kuin olisin halunnut. Tosi hyvä fiilis oli siihen vetoon. Niin kuin nykyään muutenkin, niin on ollut paljon rennompi fiilis ajaa. Ei ole semmoista niinku painetta, että nyt mä en ressaa liikaa ja nyt menee miten menee. Ja nyt on ruvennut nuo lajittelutkin menee paljon paremmin molemmissa kisoissa ja ei tule semmosia tyhmiä virheitä, että ne on tosi pieniä juttuja, mistä sitten muutamia pisteitä lähtee. Nyt oltiin kuitenkin 94,5, joka on ihan hemmetin hyvin täällä karkeloissa. Ja oltiin siellä 4, niin se on kyllä makea. Se vaan täytyy nyt pitää, että saadaan kisoissa tehtyä samalla lailla. Eikä tule tämmösiä typeriä virheitä. Nyt oli oikea päätös Chicagon jälkeen ottaa moottori irti, tuoda se tänne. Koska oli pieni epäilys, että siinä moottorissa oli jotain häikkää. Ja se laakeri silppu, niin kuin oli puhuttu, niin mä en usko, että se on meidän moottorista. Vaan on mahdollista, että sen on ehkä joku muu laittanut sinne. Itsekillä oli sama tilanne. Ja siellä tutkitaan jo radan kameroita, että kuka siellä olisi voinut pilttussa käydä yöllä. Ja on paskomaisesti tämmöistä voi tapahtua, mutta en tiedä. Joka tapauksessa auto toimii nyt ihan hemmetin hienosti. Ei siinä ole mitään vikaa. Ei ole mitään tekosyitä Irlantiin. Siinä on nyt GR2 moottori ja se on ihan 100% toimii hienosti ja ahdin toimii ja kaikki toimii. Tiimi toimii tosi hienosti. Täytyy vaan itse suorittaa ja treenaa paljon simussa ja muuta, että saadaan Irlannissa hyvä tulos. Päästään taas ajaa sitten podiumisijoista. Ei oo siitä kiinni. Mika ajoi tänään ihan älyttömän hienosti, on tosi ylpeä, että se sai sen mitä se on halunnut, se sai podiumisijoituksen tänään, tuli 3. Jos joltain, niin Mikalle mä toivoin kyllä, että se saa onnistumisen. Mutta ehkä pian on taas meidän vuoro, ei olla niinku paljosta kiinni sen kanssa, että kun vaan menee kortit meidän suuntaan, eikä en tiedä. Kaikki pelaa. Ajetaan, ei selitellä. Näin se vaan on. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin testataan nopsaa vielä, että nyt se ahtaa normaalisti. Siellä oli siis aika paljon paperia kuulerissa ja se tukki sen puoliksi.
Joten sen takia se ei herännyt, se ei jahtanut. Mut hei, tämmöstä tää on. Tämmöstä tää on mukavaa. Joskus tää on myös mukavaa. Täällä on olikin lämmin, se on kiva. Oikeesti kiva kun katsotte videon loppuun ja kiva kun seuraatte. Muistakaa nyt tykätä ja kommentoikaa mitä vaan. Jotain kysyttävää. Mitä me tehtiin väärin, mitä me voitu tehdä toisin. Tai muuten vaan kehuja niin, tai haukkuja, ihan sama. Laittakaa jotain. Se jeesaa meitä, että videota katsellaan. Ja kiva, että katsotte videota. Nähdään ensi jaksossa. Moi moi! No, I don't take shit. I got no